Tervetuloa kaikille tähän hankkeemme osaavan työvoiman varmistaminen sosiaali- ja terveydenhuollon murroksessa. Tämä on tällaisen, voisi sanoa, viralliseen käynnistämistilaisuuteen. Ja hienoa, että te olette kaikki päässeet tänne paikalle. Olen Ilmo Keskimäki, olen THL:ssä tutkimusprofessorina ja johdan tätä hanketta, joka liikkuu myös tällä lempinimellä COPE, eli miten se nyt käännetäänkään, Competent Workforce for the Future, eli COPE. Ja tämän iltapäivän tilaisuuden tarkoitus on toimia tällaisena vuorovaikutuksellisena käynnistyksenä sillä tavalla, että me kerrotaan teille, minkälainen hanke tämä on kyseessä, ja sitten toisaalta te kerrotte meille, että minkälaisia asioita meidän pitäisi ottaa huomioon, kun me toteutetaan tätä hanketta. Tässä tämän iltapäivän ohjelma on suurin piirtein sellainen, että yritän esittää tällaiset ihan pääpiirteet tästä hankkeesta. Ja sen sitten seuraavana tulee olemaan tavallaan rahoittajan puheenvuoro, eli Eveliina Saari, joka on nimetty tällä strategisen tutkimuksen neuvoston tämän vuoden ohjelmien tai kahden ohjelman ohjelmajohtajaksi, niin tulee esittelemään vähän näitä ohjelmia ja strategisen tutkimuksen neuvoston, ei nyt toimintaa, mutta erityisesti näiden ohjelmien niin kuin, ohjelmakonseptia. Ja sitten saadaan vielä laajempaa kuviota, eli Sinikka Salo, joka vetää tätä muutosprojektia STM:ssä, nimenomaan sote-reformin muutosprojektia STM:ssä, niin tulee esittelemään vähän, että missä siinä suhteessa mennään tällä hetkellä. Ja sitten me käsitellään vielä yksityiskohtaisemmin meidän omaa hanketta, ja sitten pääsette, sitten on teidän vuoronne toimia tällaisena vuorovaikutuksellisena elementtinä tässä loppuosassa. Mennäänpäs lyhyesti. Mä menen muutaman kalvon tästä läpi tässä meidän hankkeesta. Ja tällaisia yleisnäkökohtia. Tässä on vielä näitä mainoksia meidän Twittereistä ja www-sivuista, ja sitten mennään tähän intellektuaaliseen sisältöön. Siinä vaiheessa, kun me aloitettiin valmistelemaan tätä meidän hanketta, niin me jotenkin tässä valmistelevien johtavien tutkijoiden joukossa, niin mietimme, että mistä tässä nyt voisi olla kysymys, kun me puhutaan sosiaali- ja terveyspalveluista, terveydenhuollosta, henkilöstön näkökulmasta ja minkälaisia asioita on käsillä. Tietysti on olemassa tämä valmistelussa oleva sote-reformi, joka on maailman mittakaavassakin suuri, ainakin suhteellisesti ajatellen. Näin isoja mullistuksia ei ole ollut, ei ainakaan minulle tule mieleen yhdessäkään Suomen kaltaisessa maassa näin isoa poikkeuksen laajaa reformia. Se muuttaa toimintaympäristöä, mutta sen lisäksi meillä on sellaisia, sanotaanko, megatrendejä, jotka vaikuttaa myös sosiaali- ja terveyspalveluihin ja niissä työskenteleviin henkilöihin. Meillä on uusia palvelumuotoja, digitalisaatiota, on kansainvälistymistä, kulttuurinen monimuotoisuus, joka vaikuttaa sekä asiakaskuntaan ja työtovereihin, ympäristöön, monessa suhteessa, työympäristöön monessa suhteessa, ja sitten kaiken päällä tai takana tai rinnalla on sitten vielä se ongelma, joka liittyy niin kuin niukkeneviin resursseihin ja siihen, että ulkopuolelta asetetaan yhä voimakkaampia vaatimuksia siihen, että kuinka vähällä
työvoimalla tai vähillä resursseilla, vähällä rahoituksella kyetään toteuttamaan niitä palveluita, jossa kuitenkin toisesta suunnasta palvelujen tarve tuntuu vaan kasvavan koko ajan. Toisaalta myöskin sitten mahdollisuudet tarjota erilaisia palveluita. Elikkä tässä on itse asiassa, minun ei tarvitse esittääkään paljon muuta kuin tämä kuva. Tässä on meidän kaikki tavoitteet, työpaketit ja se toimintaympäristö, mihin me pyritään vaikuttamaan. Ja se antaa hyvän kuvan siitä. Noi TP:t, kun ne kääntää työpaketeiksi tai work packageiksi, niin sitten siitä saa vielä käsityksen siitä, että millä tavalla tämä hanke on organisoitunut. Mutta että sitten jos me, se mitä me haluttiin erityisesti laittaa fokukseen oli työntekijöiden uudet koulutustarpeet, uudet taidot, uudet osaamisalueet, mikä heitä kohtaa tämän kaiken murroksen keskellä. Ja näin ollen niin se analyysi ja ne fokukset tässä suhteessa on seuraavassa kalvossa. Elikkä meillä on se, mitä tarvitaan, on toisaalta sitten uutta johtamista ja hallintoa, uusia päätöksenteon muotoja eri tasoilla, tosiaan monikulttuurisuutta, uusia suunnittelutapoja, uutta tapaa tehdä ja rakentaa palveluita. Ja tämä on tämä niin kuin toinen näkökulma siihen niihin fokuksiin, missä me tämän hankkeen kanssa pyöritään, niin mitä me tarkoituksena on tehdä. Eli tutkitaan tämän tyyppisiä asioita, moniammatillista tiimityötä, henkilöstön osaamistarpeita. Tutkitaan päätöksentekoa, johtamista ja työnjakoa, tutkitaan digitaalisia palveluita ja kaikkea sitä, miten terveydenhuollossa tapahtuvat muutokset, terveyden sosiaalipalvelusta järjestelmässä tapahtuvat muutokset vaikuttaa näihin kysymyksiin. Ja ajatus on se, että näihin voidaan vaikuttaa kehittämällä koulutusta, oppimisen menetelmiä, ja tavoitteena varmistaa sitten se haasteita vastaavat taidot ja osaaminen työntekijöille. Ja sitten seuraavia teemoja on maahanmuuttajien integroituminen suomalaiseen työelämään nimenomaan sosiaali- ja terveydenhuollon näkökulmasta. Toisaalta sitten meillä on asiakasnäkökulmat tässä maahanmuuttajakysymyksessä erittäin vahvana myöskin esillä. Sosiaali- ja terveyspalvelujen organisaatio tulee ainakin olemassa olevien suunnitelmien mukaan mullistumaan muutamassa vuodessa. Ja on hyvä, kun suunnitellaan uutta koulutusta, kun suunnitellaan uusia tapoja tehdä asioita, niin että meillä on hyvä kuva siitä, että mihin päin ollaan menossa. Ja sitten digitalisaatio tällaisena megatrendinä, kuten jo mainittiin, niin kaiken pohjalla. Tässä hankkeessa on muutamia sellaisia asioita, mä oon toiminut tutkijana jo muutamia vuosia, mutta tässä on muutamia sellaisia asioita, joista olen erityisen ylpeä tässä hankkeessa. Ja se on se, että me olemme onnistuneet kerrankin hankkimaan tähän sellaisen konsortion, sellaiset tutkijat, jotka ovat sopivat todella hyvin tähän hankkeeseen, jolla on sopiva ammattitaito, sopiva hyvä osaaminen niillä alueilla, niillä tutkimusalueilla, jossa tehdään. Meillä on tosi hyvä konsortio. Meillä on tämän THL:n asiantuntijoiden lisäksi mukana Itä-Suomen yliopistoa, Laureaa, Aaltoa, Aalto-yliopistoa, juuri niiltä alueilta osaamista ja ammattitaitoa, johon te tulette sitten tutustumaan hetken ajan päästä uudestaan ja vähän tarkemmin, joita tässä tarvitaan. Ja tässä on
Toinen asia, mistä olen ylpeä, mä esitän kohta pienen listan näistä meidän ulkoista yhteistyökumppaneista, kunnista, verkostoista, muista toimijoista, joka on myöskin olennainen tällaisen hankkeen onnistumisen kannalta. Ja tässä on nämä kaksi asiaa, jotka on erittäin tärkeitä, erittäin niin kuin sanoin, niin olen erittäin ylpeä siitä, että me ollaan onnistuttu näissä asioissa. Eli meillä on laaja yhteistyöverkosto, on tällaisia dynaamisia organisaatioita, jotka ennakoivat muutoksia tällä hetkellä, on Exotea, Siunsotea, Hyvinkään aluetta, joissa sanotaanko tehdään tällaisessa etunojassa näitä muutoksia, joita sosiaali- ja terveydenhuollon organisaatiossa tullaan tapahtumaan. Sitten meillä on tällaisia tärkeitä keskeisiä verkostoja, jotka liittyvät digitalisaatioon, palvelujen muutokseen ja sen tyyppisiin asioihin. Ja meillä on keskeisiä päätöksentekijöitä, vaikuttajia, ministeriöt mukana. Ja myöskin yhteistyökumppaneina henkilöstön edustajia. Tämä on erittäin hyvä kokoonpano tällaisen hankkeen toteuttamiselle. No niin, mä luulen, että tämä oli minun osuuteni tässä vaiheessa, ja sitten Eveliina, tulet sinä tänne.